Jälet pitää, kun todennäköisesti koira lähtöön. Joko rajankoira tai sitten Savonlinnasta tullaan vatakonkoira, jompikin. No niin, niinpä sitten. Tuo voisi laittaa puvut päällä. Me potan veneen vetteen ja sitten me lähdetään. Meni silminnäkijä havainnon mukaan. Silminnäkijä kertoo, että jos... Mä oon ihan varma, siellä 2 venettä ajoi yhteen. Missäpä päin? Tuolla, tuossa niinku tuon saarien edessä. Toinen tuli tuolta ja toinen tuolta. Joo. Sitten... Montako henkilöä oli? En mä nähnyt, mutta ne meni johonkin. Siellä oli, mun mielestä siellä oli tosi monta ihmistä kummassakin vedessä. Ihmisiä vedessä. Siinä oli lähtötieto, kun pelastustoimi oli paikalla. Ja sanottaako nyt tässä vaiheessa, siellä on 2 venettä oli törmännyt ja veneissä oli molemmissa 4 ihmistä, joista osa oli jäänyt pinnalle kellumaan pelastusliiveissä 3 kappaletta. Ja sitten nämä pinnalla kelluneet, mitkä pelastettiin, niin antoi sitten pelastustoimelle, pintapelastajille ja pelastustoimen yksiköille sen tiedon, mitä heidän mielestä siellä on tapahtunut. Ja siitä tämä homma lähti sitten, ensimmäisen noin tunnin meni pelastustoimen johdossa, sitten poliisitoimen johdossa. Pelastettu. 1 kajonnut. 4 kadonnut. Onko Kalkunsaaresta löytynyt henkilö missä? Ja onko sellaisessa kunnossa, että pystyy antamaan sukeltajille lisäinformaatiota törmäyspaikasta? Saaren kärkeen painunut vedenpinnalla. Se on tarryhmän tehtävä. Ei, tää ei ole ensivasteessa. Joo. Meillä on vähän ensiapua. Joo. Ellei ole, niin Elma määrätään kirjuriksi johtopaikalle. Ota kiinni siitä vähän rannasta, että tuleeko sieltä jälkiä tai jotain. Tässä on niin vähän tätä tilaakin loppujen lopuksi. Mutta muuten maasto katsotaan tuossa nyt mahdollisimman tarkkaasti. Ja linja suorana. Suorat linjat sitten. Ja muut hidahtaa. Kokonaisuutena sun näkemässä jäi. No ainahan tietysti harjoituksessa pitää olla jotakin parannettavaa kehitettyä. Ei pidä olla, mutta ainahan siitä yleensä jotakin löytyy. Niin ainakin se, että ehkä meidän olisi pitänyt saada olisi ollut hyvä, kun olisi saatu noista meidän radioista paikkatieto, missä... Yhteistoiminta on rajalle tässä harjoituksessa kaikkein tärkein asia. Ja kummallista kyllä, tämä on ensimmäinen harjoitus, missä johtokeskus päästä ainakaan ei voitu muuttaa viestitoimintaa. Se meni hyvin. Se ainakin jo porukat on oppinut. Viestitys on lyhyttä, yksiselitteistä ja selkeää. Ensimmäinen kerta oli se nyt tässä viestiliikennetoiminnassa, kun se on tahtonut, että tosiaan, että jokaisella linjasektorilla oli se oma ja sitten välillä ei väki niin kuin keskustele toistensa kanssa, että kun ne on johtokeskuksen saman pöydän ääressä, niin siellä oli äärimmäisiä semmoisia mukavia tilanteita, että kun organisaatio tarvitsee jotain, niin silloin ei tarvitse poliisin kautta kierrättää enää turhaa, vaan kun ne on samassa paikassa, niin siitä on vaan sitten, että onko rajalla käytössä jotain ja onko Vapepalle kuljetuskalustoa avuksi. Että se resurssitilanne pysyy tuolla niin kuin tavallaan meillä koko ajan yksissä. Ja Oli ilo toimia muiden yhteiskumppaneiden kanssa hyvin sujuu. Viestintä on ollut aina se kompastuskivi, mutta nyt ei ole. Ensinnäkin pisti se silmiin pistävä rauhallisuus siellä johtopaikalla. Se oli ihan todella rauhallista toimintaa ja viestit oli teräviä, lyhkäisiä ja se toimi todella hyvin. Mutta yllättävän hyväksi minä koin myöskin tämän johtoryhmän tuolla, että kaikki viranomaiset on siellä saman pöydän ympärillä. Eli se tieto sitten lopulta, mikä minulle tuli, niin se oli useimmiten vaan sitten johto 1 ja johto 2 välissä. Jonkun verran tuli täällä kentällä sitten muuten. Köykäisillä eväillä siihen nähden, että minkä näköisiä uhreja on vajonnut, tarkkoja paikkoja ja suuntia. Meidän 2 sukellusryhmää sitten lähti liikkeelle. Mutta joka tapauksessa koordinaatit ja
summittaiset suunnat oli selvillä. Päästiin tukeutumaan toinen ryhmä tuohon järvipelastajien alukseen ja toinen ryhmä rajavartiostoalukseen. Ja sitten etsinnät tuolla käyntiin ja 2 vajonnutta uhria sieltä sitten. Mut hieno harjoitus. Sukellusetsinnästä tuli kokemusta, että meitä oli tässä useampi henkilö nyt tuoreita vapepasukeltajia valmistu, tai toivottavasti valmistuu. Että vielähän ei ole korttia lyöty kouraan kenellekään, mutta ja sitten itse kanssa niin tämä Vapepa-organisaatio kokonaisuudessaan, niin ensimmäistä kertaa toimin tässä mukana, niin tuli niin kuin tutuksi. Ja jatkossa ihan erilaiset lähtökohdat sitten toimia. Kiitoksia. Äärettömän mukava oli tulla käymään tämän koko luokan harjoituksen. Vielä mukavampaa oli siis se, että tämä oli paikallistoimikunnan voimavaroin niin pitkälle valmisteltu, ettei itse tarvinnut hyvinkään paljon tämän asian tiimoilta tehdä, kun vaan seurata sivusta tyytyväisenä, että miten aktiivinen paikallistoimikunta saa hyvin eri hälytysryhmiä mukaan ja vielä hienosti niin kuin innostettua viranomaisiakin osallistumaan harjoitukseen. Ja kaikkein hienointa tässä ehkä nyt oli sitten se, että vapaaehtoinen pelastuspalvelu näyttäytyy kaikilla toimialoilla, eli järvipelastus ihan yhtä lailla, sitten täällä maa-alueella tehtävä työ ja sitten myös tuo lentopelastustoiminta, mikä on sinänsä harvinaista herkkua. Ja ehkä itse ymmärsin tässä harjoituksessa sen, että tämmöisillä voimavaroilla, mahdollisuuksilla toteuttaa niin tuommoinen haastavakin tehtävä, niin meillä on hirmu hieno mahdollisuus tukea viranomaisia, kun ne vaan hoksais meiltä sitä apua pyytää. Ja tää on myös se työ, mitä yritän tehdä ihan joka päivä, että yritän näitä viranomaisia kouluttaa ja tavallaan myyä tätä meidän palvelua, että tämmöistä meillä olisi, että käyttäkää ihmeessä. Ilmeisen onnistunut harjoitus oli, koska kaikki puheenvuorot oli tämän tyyppisiä, että varmaankin sen päätelmän voi tehdä. Tietysti hyvin luottavainen fiilis jäi siitä, että niin kuin asiat, ne tehtävät mitä annettiin, niin ne myös toteutettiin, eikä semmoisia kysymyksiä jäänyt roikkumaan ilmaan. Ilmeisen onnistunut ratkaisu on kyllä se, että kaikkien toimialojen edustus on samassa paikassa ja siihen johtamistoiminnassa aina pitää pyrkiä, että jos meillä ei ole mahdollisuutta johtokeskuksessa työskennellä, niin sitten ainakin tällä tilannepaikalla ollaan kaikki lähekkäin toimimassa samalla johtamispaikalla, jolloin semmoinen kontakti on otettavissa helposti. Hei, ennen muuta niin tosi iso kiitos sekä nakkikeitosta, joka oli hyvä, mutta myös siitä, että näin suuri joukko tänä päivänä läksi harjoittelemaan tätä asiaa. Ainoastaan tällä tavalla näitä valmiuksia voi jatkossakin ylläpitää, kun yhdessä harjoitellaan. Kiitos. Hyvä.